Järvistä haluu lähettää pullot. Tää oli mulla mielessä. Keskukseen! Se tuli. Lauri. Onks siellä jos voit jättiä tyhjä pullo ja kynä ja paperia. Ja sit se paperi sinne ja kynä sinne pulloon. Ei oo kiire, että me tässä vedetään, mut jossain vaiheessa. Ota easy. Joo, mä unohdin sanoa, mulla on hyvä idea. Okei. Okay. Ja sillä aikaa, kun ihmetellään tätä, sanotaan Tähdistöön. Tässä on sellainen homma. Tää ei toimi ilman, että te laulatte sitä messissä sitä. Tähdistöön! Se melkein pitää harjoitella. Hyvä, tää pisi lähtee tästä. Kaikki noita, jos ei tuu ikinä Jeesus, kun maksona.